Että niin, me taas olemme koolla täällä. Mikäs paikka tää oli? Neve Shalom täällä Keitaalla. Ja todella hyvä olla taas Herran sanan edessä. Me laulettiin, että he venu shalom alehem. Ja tämä on juuri se meidän rukous, että olisi sitä shalomia ja slämää, eli rauha, että olisi sitä. Nyt ajateltiin vähän katsoa tällaista kirjaa tänä iltana, jos Adonai, Jumala suo, kuin tämä Sefanian kirja. Sefania löytyy sieltä Raamatuista. Lausunko se nyt helsinkiläisellä tavalla? Miten se lausutaan? Sefania. Joo, se on vähän unkarilaisella aksentilla siellä. Noniin. Nyt tämä nimi, Sefania, tarkoittaa, Sefania on Herran kätkemää, tai se, minkä Herra on kätkenyt. Tämä kirja ei ole saavuttanut kovin paljon huomiota, mutta sitä kyllä luetaan ja sitä jae sieltä ja täältä vedetään. Mutta tämä on yksinkertaisesti yksi ihmeellisimpiä kirjoja koko Raamatussa. Tämä on niinku yksi näitä vanhan liiton puolen ilmestyskirjoja. Se, minkä Herra on kätkenyt, hän puhuu siitä. Kun ihmiset, me ollaan tässä niinku tämmöisessä sumussa ja me mennään ihmisen ymmärryksen ja fiiliksen mukaan, mutta tässä niinku vedetään se pois se peitto hetkeksi ja katsotaan korkeammasta näkökulmasta asioita. Miten nämä asiat nähdään tuolta ylhäältä? Ja tässä tulee myöskin Israelin merkitys ja sen tärkeys tuolta taivaallisesta valosta käsin. Ja sitten siinä lopussa on niitä ihmeellisiä jakeita, joita kyllä luetaan useinkin, mitkä on äärettömän kauniita siitä, kuinka Herra on poistanut meidän tuomiomme. Hän on poistanut ne, ja sitten Israelin, Sionin tytär saa iloita, ja vihollinen on poistettu. Nämä on ihan niin kuin luki sitten roomalaiskirjettä tai hebrealaiskirjettä. Mutta tässä on tämmöinen laaja kuvaus. Ja nyt mielenkiintoinen sivuhuomautus, joka ei ole kyllä niinkään sivuhuomautus. Kun katsotaan näitä profeettojen kirjoja, Jesaja, Jeremia, Hesekiel, Daniel, näistä suuristakin profeetoista, kun on se pieni esittely heistä, niin on vaan tällä tavalla, otetaan nyt tuosta vaikka Jesaja. Jesaja sanotaan, se on Amoksen poika. Vaimoni isän nimi oli Amos. Amoksen poika, hänen näkynsä. Siinä on vaan yksi maininta yhdestä isästä, eikä mitään listaa esi-isästä. Jirmia eli Jeremia on Hilkian poika ja näin poispäin. Hesekielestäkään ei ole paljon mainintaa. Ja nyt 1-2. Sefaniasta on pitkä lista näitä nimiä, no näin, 5 nimeä Sefanian mukaan lukien. Tämä onkin näin tärkeä mies, että hänen suvustansa annetaan tämmöinen lista. Ei niin, että hän olisi sen suurempi kuin joku Jesaja, mutta Raamatussa tuntuu olevan tämmöinen asia, että mitä tärkeämpi joku henkilö on jossain tilanteessa tai jatkuvuudessakin, niin sitä suurempi sukuluettelo sitten annetaan. Ja Jeesuasta meidän Herrastamme, hän on ikuisesti tärkein, mutta hänestä on pisin sukuluettelo. Hänestä on Luukkansa ihan Aaramista asti sukuluettelo. Ja mitä enemmän on nimiä, niin sitä enemmän on tärkeyttä. Tällä tavalla tämä asia menee Raamatussa, mutta profeetoissa se tärkeys ei ole välttämättä, että Sefanian sanoma olisi suurempi kuin Jesajan, vaan se on siinä, että hän puhui siihen hetkeen juuri sen sanoman, mitä kukaan muu ei pystynyt saamaan. Hän pystyy kuulemaan sen taivaan äänen siihen hetkeen. Sefaniasta sanotaan,
Adonain sana, Herran sana, joka tuli Sefanialle, Kuusin pojalle, onko se nyt oikein? Joo, Kuusin pojalle, se vähän liian pitkäksi meni kuusikkoon tuo toinen uusi. Kuusin pojalle, joka tarkoittaa, se on myöskin Etiopiaa tai sitten on parikin Etiopia olemassa historiassa, joka oli Gedalian poja, Kuusin poika ja Gedalian poika, joka Amarian poika, joka Hiskian poika ja sitten Joosian, Ammonin hänen kuninkaiden päivinä. Hänen lisäkseen on 4 nimeä. Tämäpä mielenkiintoista, koska se tuli juuri Josian aikana, tämä sana. Josia oli se suuri reformaattori tai semmoinen hyvä kuningas. Ja nyt hän sai sanan, joka menee pitkälle eteenpäin sinne lopun aikoihin. Haluaisin tässä antaa toisen esimerkiksen. Te olette Raamatun tutkijoita, luotan siihen kaikki, ja teitä kiinnostaa sana, niin otetaan toinen esimerkki tällaisesta tilanteesta, jossa aivan niin kuin tuntemattoman tyylinen mies 1-2 ilmaantuu, ja kun hän sanoo sanan Herralta, niin siihen tulee pitkä lista nimiä. Kun hän sanoo niin tärkeän sanan, jota kukaan muu ei saa siinä paikassa, siinä hetkessä. Meille tämä on oppituntina, että jos kuka tahansa, mitä tavallisin ihminen, saa ylhäältä sen sanan, mitä nyt pitäisi rukoilla, ketä nyt pitäisi auttaa, tai mitä Jumala ajattelee tässä hetken tilanteessa. Se kaikkein tavallisin ihminen, jolla ei ole mitään tohtorin arvo ja sanoja, on sillä hetkellä se tärkein ihminen, joka kuulee sen ajatuksen siihen hetkeen. Toisessa aikakirjassa meillä on toinen esimerkki tällaisesta käytöksestä, kun oli tämä suuri armeija, toinen aikakirja, luku 20, tuli moabilaiset, ammonilaiset, kaikenlaiset sotimaan Josafatia vastaan. Sitä suuri joukko tuli, ne tuli kuin meren hiekka sieltä ja 3 Josafat peljästyi ja kaikki se. Nyt tämä ei ole meidän teksti tänä iltana tämä. Mutta sitten sen rukouksen jälkeen, kun ne rukoili jae 13, niin tässä kaikki Juudan miehet seisoivat siinä Herran Adonain edessä, pikkulapsinen, vaimoinen ja poikinen, ja äidit piti vauvojakin sylissään, ja silloin Herran henki tuli seurakunnan keskellä Jahasielin Sakarien pojan ylle. Tämmöisen kuin Jahasiel-nimisen miehen ylle. Ja tästä annetaan sitten pitkä lista Jahasielin Sakarian pojan, joka oli Benajan poika, Jehielin poika, joka oli Matanian poika, ja se on leviläinen, joka oli Asafin jälkeläisiä. No siinähän oli pitkä lista nimiä, mutta ei tästä miehestä koskaan muulloin kuulu, mutta tässä hetkessä hän oli Jumalan asettamalla paikalla ja sanoi sen oikean sanan. Ja hän sanoi, kuunnelkaa kaikki, te Jehudan miehet ja Jerusalemin asukkaat ja sinä kuningas Josafat. Ja nyt kun tuli se Herran sana siihen, niin hän puhuu auktoriteetilla. Hän puhuu kuninkaalle ja kaikille. Näin sanoo Adonai, Herra, älkää peljätkö, älkääkä arkoilko tätä suurta joukkoa, sillä sota ei ole teidän, vaan Jumalan. Menkää huomenna heitä vastaan. Katso, he nousevat silloin Sisin solaa pitkin, ja te kohta teidät laakson päässä itäänpäin Jerualin erämaasta. Mutta silloin ei ole teidän asianne taistella. Astukaa esiin, seisokaa, katsokaa, kuinka Herra pelastaa teidät. Juuda ja Jerusalem, älkää peleetkö, älkää arkaako. Ja Adonai, Herra, on oleva kanssanne. No, tässä oli esimerkki siitä, että
Tässä oli niin kuin huomaamaton mies, tuntematon mies, verrannollisesti yksi vaan leviläisten joukosta. Mutta kun hän sai Herran sanan, silloin tuli pitkä nimi, lista nimiä, ja se oli se sana sille hetkelle. Nyt Sefania sai sanan, joka oli sille hetkelle ja joka on meidän päivällemme erittäin tärkeä. Ja tässä on niitä asioita, jotka on koko maan Jumalan, taivaan ja maan Jumalan sydämellä. Otetaan nyt joitakin asioita tästä Sefanian sanomasta. Sefania katsoo sinne kauas tulevaisuuteen, aivan niin kuin Daniel aikanaan. Ja hän saa tämmöisen sanan, että ja 3 tai 2, totisesti minä otan pois maan pinnalta, sanoo Herra. Tämä ottaa pois se sana asaf, eli osef, eli korjaa pois, niin kuin satoa korjataan. Tässä on se korkea näkymä, miltä ylhäältä päin näyttää, ei jostain tuolta kuun tasolta, vaan vielä korkeammalta, Jumalan näkökulmasta, että nyt on sadonkorjuun aika, minä korjaan pois kaiken maanpinnalta. Minä korjaan pois, osef, sana sinä, ihmiset ja eläimet, myös taivaanlinnut ja merenkalat, viettelykset ja jumalattomat, minä hävitän ihmiset maan pinnalta, sanoo Herra. On, hävitän, se on semmoinen karetse sana, niin kuin katof. Nyt on sanon korjuun aika. Ymmärtääkö ihmiset tätä? Me otetaan muutamia asioita tästä. Ja 7. Vaiti Herran edessä, sillä Herran päivä on suuri. Nyt tämä tulee semmoiseen ajankohtaan, jossa on rajusti meteliä. Nyt me ollaan teknologian aikakaudessa, jossa radiot soi, televisiot soi, musiikki soi, huuto soi, menee tuonne Tel Aviviin. Siellä on valtavasti tätä teknologiaa, on sitä täälläkin, korkeita bisnesrakennuksia, on vauhtia, on meteliä. Hiljaisuutta ei löydy oikein muualta kuin täältä keitaalta. Tänne täytyy sitä tulla etsimään. Ja täällä sitä löytyy. No löytyy sitä. Mutta se mitä nykymaailman ihminen ei osaa, on olla hiljaa, kuunnella mitä Jumala sanoo. Sydän on levoton. Ja nyt Jumala sanoo Sefanian kautta, mikä on, tarkoittaa Herran kätkemää. Ja nyt Herra aukaisee ja näyttää, mikä on se hänen kätkemänsä. Että koko historia on kelannut tätä hetkeä varten, että tulee Herran päivä, jolloin Jumala, joka on kaiken lunastanut ja ostanut, tulee korjaamaan sanon. Ja ottamaan itselleen sen, mitä hänellä on. Tässä tulee myöhemmin vielä se, että mikä on se asia, mistä hän kiivailee. Hän kiivailee omasta morsiamestaan. Kuka ei kiivailisi morsiamestaan tai vaimostaan? Jos joku minun vaimolleni teki sallaa, niin minä en oikein helposti kyllä kiivastu, mutta jos se hänelle joku tekisi pahaa, niin luultavasti kiivastuu se aika nopeasti, aivan varmasti. No niin, nyt on se, että nyt Herra sanoo, että nyt pitäisi olla kaikkien hiljaa. Nyt Herran päivä on lähellä. Ja tästä lähtökohdasta lähtien sitten tämä sanoma menee eteenpäin ja sitten me otetaan muutamia pääkohtia. Ja 12 on toinen semmoinen. Et sitten ihmiset on niinku sitä mieltä, että ei Jumalalla, ainakin Jerusalemistakin löytyy sitten näitä ihmisiä, ne on sitä mieltä, että ei Jumalalla ole tekemistä näiden asioiden kanssa. Politiikka määrää, Amerikka määrää, kvartetti määrää, YK määrää, G20
ketkä määrää sitten ne, jotka budjetin ratkaisee, ja armeijat määrää. Mutta ei ne katso, että Jumalalla olisi mitään tekemistä näiden asioiden kanssa. Herra sanoo tähän näin. Siihen aikaan minä tutkin lampuilla Jerusalemin, ja Beneirot on hebreaksi, se on niin kuin kynttilöillä lampuilla, kun me vaan tutkin Jerusalemin. Jerusalem on tämän Israelin pääkaupunki. Se on se tärkein kohta, mistä kaikki on tärkeitä, mutta se on pääkaupunki. Ja sieltä käsin tämä tutkimus lähtee. Ja rankaisen ne miehet, jotka rauhassa makaavat pohjasakkansa päällä. Ja sanovat sydämessään, ei Herra tee hyvää eikä paha. Siitä pohjasakasta on siinä Jeremia 48. luvussa. Siinä on just siitä, että ihmiset on vaan siinä tilanteessa, mikään ei niitä häiritse, mikään ei niiden rauhaa häiritse, ja mikään ei niiden ajatuskuvia tai muuta. Ne on vaan samanlaisia, mitä on aina olleet. Herra tuleekin tutkimaan, että onko näitä tämmöisiä ihmisiä, jotka ei huomioi, että Jumalahan asioita ylhäältä päin johtaa. Ja 14 on sitten, lähellä on Herran suuri päivä. Ja se Herran päivä alkaa jo niistä 7 viimeisen vuoden asioista, ja sitten se menee sinne rauhan valtakuntaan, ja sitten se rauhan valtakunta on se, missä kun Jumala saa määrätä asiat, silloin on rauha. Jumala on hyvä. Hän on vanhurskas tuomari, mutta hän on samalla äärettömän hyvä. Kun hän saa määrätä, silloin kaikki päätyy hyvään, mutta se menee sen vaikeuden kautta. Se on lähellä, tulee sangen kiiruusti. Kuule Herran päivä, silloin sankarit haikeasti huutavat. Ja jää 15 vihan päivä. Mutta nyt tämä vihasana tässä hebrean kohdassa on semmoinen sana kuin evra. Se ei ole se sama kuin suuttuminen, se ei ole se haron, af tai näitä tämmöisiä sanoja. Se on evra. Evra tarkoittaa niin kuin toinen puoli, kääntöpuoli. Se on vähän niin kuin sitä, että niin kuin Herra kulki Mooseksen ohi siellä, oliko se luku 34 Mooseksen kirjaa, vai 33, hän kulki Mooseksen ohi ja sanoi, näytän sinulle sen selkäpuoleni, sen toisen puolen. Silloin kun Jumalan täytyy rangaista, niin se on sitä, kun hänen täytyy niin kuin näyttää sitä selkäpuolta, sitä toista puolta, mutta se, mitä hän haluaisi näyttää ne kauniit, armeliaat kasvonsa, niin silloin ei ole mahdollisuutta siihen. Sitähän Mooses rukoili siellä psalmissa 90. Et kaikki nämä meidän vuodet olemme vaeltaneet sinun evrassa. Tämä evra on sinun kääntöpuolellasi. Se voidaan kääntää sanalla viha, mutta se ei ole vihainen vihasana. Se on se, että ei nähdä sitä kaunista, niitä kasvoja. Ja sitten Mooses siinä psalmin 90. luvussa sanoi, että valaisi meitä aikaisin varhain armollasi. Ja sitten kun Messias tuli, niin sitten se auringonsäde korkeudesta, se aamunkoitto korkeudesta valaisi meitä korkeudesta Elionin säde. Mutta nyt tämä, kun tulee tämä vaikea aika, ja ihmiset nyt uhmailee Jumalaa. Jumala on niin äärettömän kärsivällinen. Hän on odottanut vaikka kuin kauan ja odottanut ja kärsinyt ja antaa ihmiset tekee raamatun vastaisia lakeja ja vaikka mitä ja soimaavat Israelia. Mutta lopulta sitten se homma ei enää voi mennä loputtomasti näin. Sitten jae 17, tämä Sefania 1. Minä saatan ihmiset ahdistukseen
niin että he kulkevat kuin sokeat, sillä he ovat tehneet syntiä Herraa vastaan. Heidän verensä vuodatetaan niin kuin tomu, ja heidän elinnesteensä niin kuin saasta. Eikä voi pelastaa heitä heidän hopeansa ja kultansa Herran vihan päivänä. Ja siihen tulee sitten ihan Herran viha. Hänen kiivautensa tulessa kuluu koko maa, sillä loppuun hän tekee kaikesta maan asukkaista. Mutta tässä onkin mielenkiintoinen asia. Kun hebrean kielessä tämä sana loppu on kallaa, se on sama sana kuin morsian. Tässä puhutaan lopusta, mutta se on se sama sana kuin morsian. Sama sana kallaa on kuin morsian. Ja minä sanoisinkin näin, että nämä profeetat puhuu vahvasti tällaista vihjekieltä, että käyttää tiettyjä sanoja, joita henki heille antaa, ja siitä myöhemmin samassa kirjassa tulee ponnahdus sitten muualle. Tämä loppu tehdään siksi, että tehdään tilaa morsiamelle, että Israelista ja kaikista lunastetuista tehdään hänelle morsian. Mitä on tuomiot? Tästä ollaan monta kertaa puhuttu. Mitä on ne ilmestyskirjan tuomiot? Kun tulee 666, niin Herra vastaa luvulla 777. Herra vastaa 7 sinetillä, 7 pasunalla ja 7 maljalla. Nämä 777 on niin kuin suuret luudat, jolla puhdistetaan häälattia, että päästään häihin. Joka ei tätä ymmärrä, ei tarvitse lukea muuta kuin psalmi 45, ja siellä se on aivan selkeästi. Eli nyt täytyy nähdä, että Jumalan majesteettia vastaan on rikottu. Mutta sitten, kun ajatellaan silloin Egyptissä, kyllä egyptiläiset oli palvellut epäjumalia ja tehnyt kaikenlaista, vaikka mitä siellä. Mutta sitten kun Israel tuli Egyptiin ja ne Jumalan morsianta Israelia vastaan alkoivat käydä ja teki heidän olemansa mahdottomaksi, silloin Jumala nousi tähän ja alkoi tuomita tähän tilanteeseen ja tuomitsi Egyptin. Jumala on mielenkiintoinen, vähän niin kuin vaikea ymmärtää, että hän on toisaalta niin kuin hänellä ei olisi omia vihollisia, mutta kun hänen kansansa vastaan käydään nousemaan, silloin hän nousee, silloin hän puolustaa, mutta hän on äärettömän pitkämielinen siinä, miten hän salli, että häntä itseään vastaan on puhuttu paljon. Ja sitten tässä nyt tämä menee tähän Sefania tähän, että nyt se paine meneekin Israelia vastaan. No niin. Ja sitten asiat alkaa tapahtua. Ja tämä on nyt melkein kuin lukisi Jerusalemin postia. Meidän se sanoo Helsingin Sanomaa, mutta siellä ei tarvita paljon enää näistä puhua. Nyt mennään toiseen lukuun. Näissä käännöksissä on hieman vaikeuksia, mutta kyllä tämä aika hyvin seuraa alkutekstin ajatusta. Menkää itseänne, kootkaa ajatuksenne tai itsenne, te häpeämätön kansa, ennen kuin neuvon päätös on syntynyt, päivä kiitää pois kuin akanat. Nyt aika menee ja lujaa, kun Herra alkaa toimia. Meneekö aika nopeammin Israelissa kuin muualla? En oikein tiedä, mutta semmoinen fiilis on monta kertaa. Ennen kuin teidän päällenne tulee Herran vihan hehku, ennen kuin teidän päällenne tulee Herran vihan hehku. No sitähän me emme halua. Mutta ne, jotka uhmailee, on eri asia. Ja sitten tulee se paras neuvo tälle päivälle. Etsikää Herraa.
Etsikää Raamatun kirjoista. Etsikää myös rukouksessa oman sydämenne tilassa, että onko Herra saanut koskettaa. Uudesta testamentista, vanhasta testamentista, psalmeista, kaikkialta. Etsikää Herra kaikki maan nöyrät. Ja muuthan tätä asiaa ei ymmärräkään. Te, jotka pidätte hänen oikeutensa, jolloin edes tämä perusmoraali, tämä Jumalan vanhurskauden normaali tila edessä, etsikää vanhurskautta, etsikää nöyryyttä. Paras tapa etsiä vanhurskautta ja nöyryyttä on etsiä Jesua, vapahtajaa. Se on paras tapa etsiä kaikkea tätä, koska hänessä on kaikkia näiden täyteys. Ehkä te saatte suojan Herran vihan päivinä. No, tämä ei käsittele tempauskysymyksiä eikä näitä, mutta tässä luvataan Israelin jäännökselle niille, jotka etsii vanhurskautta, suoja Herran vihan päivänä. Ja tämä tarkoittaa myös monia niitä, jotka ei välttämättä rukoile Jesuan nimessä tänä päivänä, mutta he etsii Herraa. Ja tästä tietysti olisi paljon sanottavaa. Ja nyt tulee ajankohtaista asiaa. Jae 4. Sefania, Herra on kätkenyt, nyt hän vetää sitä peittoa pois. Ja nyt täältä tulee semmoinen paikka kuin Gaasa, eli Asa. Gaasa on oleva hyljätty, tai Gaasa tulee hyljätyksi, ja Askelon on desolaatio. Ja se Askelon, en tiedä, onko se se nyky-Askelon vai vielä enemmän se joku muu paikka, mikä on näitä filistealaisten paikkoja, Asdot ajetaan pois keskipäivällä. Nämä on niitä filistealaisten kaupunkeja. Ja Ekron hävitetään, siinä on vielä yksi. Ei se ole minun vikani, että niin sanotut palestinalaiset ottaa sen filistealaisen nimen itselleen. Kun minä näitä puhun Raamatun valossa, niin en minä puhu niin kuin vihalla ketään vastaan, eikä kukaan meistä ei ole sellaisia, että ei me rukoiltaisi, että ne saisi parannuksen armoa nekin. Ei meillä ole vihaa eikä kaunaa, mutta tässä puhutaan just näistä ihmisistä, jotka tulee puukottamaan ja tekemään paha. Voi meren rannikon asukkaita, kreettien kanssa, sieltä saaristostahan ne tuli, filistealaiset. Kreikan saaristosta. Herran sana on teitä vastaan. Knaan tai Kanaan. Knaan, kanaanilaiset. Filistealaisten maa. Filistealaisten maa. Eikö se ole mielenkiintoista, että ne haluaa tätä Palestiinaa, joka tarkoittaa Filistea. Se on sama sana juuri. Minä hävitän sinut asujamattomaksi. Ja meren rannikko on oleva laitumina, jolla on paimenten vesikuoppia ja lammastarhoja. Ja rannikko joutuu, kenelle se joutuu? Rannikko joutuu Juudan huoneen jäännökselle. Ei pelkästään Juudan heimon, vaan se on se Beit-Jehuda, eli Juudan huoneen jäännökselle. Koska Juudan huoneessahan on rippeitä muista heimoista ja myöskin Benjamin. Eli se ei ole sama kuin Juudan heimo, se on Juudan huone. Tämä on käännetty sellaisella tavalla, että se jää vaikeaksi ymmärtää, mutta se on Juudan huoneen jäännökselle. Se rannikko kuuluu Juudalle. Hetkinen, tämä pitäisi YK:ssa tulla selväksi kohta, mutta eihän ne sitä usko. Sitä varten Sefania tämän asian selvittää, että se tulee menemään näin. YK:ssa koko rakennus voi lysähtää, siellä voi johto muuttua. Ei YK ratkaise näitä asioita. Sefania, jolla on 4 isää luoteltu siitä. Hän sen sanoi, Askelonin huoneeseen asuttavat makaamaan illoin,
siellä tulee sitten ihan rauhallista, sillä Adonai, Herra, heidän Jumalansa, on pitävä heistä huolen ja kääntävä heidän kohtalonsa. Hän kääntää heidän kääntymisensä tai kohtalonsa. Hän kääntää heidän paluunsa. Että se paluu tulee olemaan niin normaali, että kaikki pääsee rauhaan. Mutta entä sitten nämä moabilaiset? Ne on tuossa rajan takana, tuossa itärajan takana, tuolla nykyisessä Jordaniassa on ainakin paljon niitä. Minä olen kuullut Moabin häväistykset. Ai kun nykyisin sanotaan, että jos israelilaiset haluaa mennä tuonne, mitä temppelivuoreksi kutsutaan, jos israelilaiset haluaa mennä sinne kävelylle ja käymään, niin se on sitten islamilaisten ärsyttämistä mukaan. Et ei saisi ärsyttää. Mutta islamilaisessa teologiassa se koko mäen laki, se koko mäki on niiden moskeja, eikä vaan se rakennus, joka siinä on. Sitä rakennussa ne pitää pyhäkkönä ja koko aluetta moskeijana. Että jos joku sinne tulee, niin se häpäisee heidän pyhää paikkaansa. Ja tällä tavalla ne ottaa näitä alueita. Ja sitten jos Israel sanoo jotain, että pitäisi meilläkin olla tässä omassa maassamme oikeuksia kävellä ja rukoilla, missä haluaa rukoilla, niin sitten Israelia syytetään, että ne ärsyttää. Tämä on Israelin vika. Ja tulee puukotuksia. Mitä silloin Jumala sanoo asioista? Minä olen kuullut Moabin häväistykset. Moab häväisee Israelia. Ei Israelia tässä sanota ärsyttäjänä. Ja ammonilaisten pilkat. Sieltä pilkataan Israelia, joille ovat häväisseet minun kansaani. Jolla he ovat häväisseet minun kansaani ja ylvästelleet sen aluetta vastaan, mutta se onkin rajaa vastaan. Siinä on se sana raja muissa raamatuissa. No, rajathan ne määrää alueet, että kyllä se aluekin sitä on. He ovat häväisseet minun kansaani. He ovat häväisseet minun kansaani. Ja ylvästelleet sen aluetta vastaan. Ja tämän tähden me pysytään lujasti Herran sanassa, emmekä politiikan mukaan rupea menemään tässä. Ja sitten jää 9. Sen tähden minä elän, sanoo Herra Tsebaot. Ei, se on vielä vahvempi kuin niin totta kuin minä elän, vaan hänen elämänsä on tässä takena. Elävä Jumala tämän panee. Toimintaan, sen voi sanoa näinkin, että niin totta kuin minä elän, sanoo Herra Tsebaot, Israelin Jumala on Moab, eli Moab tuleva Sodoman kaltaiseksi, ja ammonilaiset Gomorran kaltaiseksi, nokkospehkojen maaksi, suolakuopaksi, autioksi ja iankaikkisesti. Miten hän kävisi, jos Israelin suurlähettiläs YK:han lukisi tämän raamatun jälkeen. Siellä on käynyt kaikenlaiset ähmenidät, Persiasta, Iranista on lukenut Korania ja uhkailu maailmaa vaikka millä. Mitä se laittaisi raamatun kohta YK:ssa? No, se olisikin mielenkiintoista. Mutta meille tämä on selkeyden anto, kuinka Herra puolustaa kansansa. Ja 10. Tämä tulee heidän ylpeydestään siitä, että ovat herjanneet, ovat ylvästelleet Herran Sebaotin kansaa vastaan. Mikä on juutalaiskansa ja sanotaan vielä sanaa Israelin kansa? Mikä on Israelin kansa? Herran Sebaotin kansa. Ja ihmiset ylvästelee ihan siitä vaan kevyesti. Sitä eihän kyllä Israelia hyvänen aika voinut kritikoida kuin ketään.
ketään muuta tahansa. Kyllähän Israelia pitää vikoilla oikein isoilla linsseillä, vielä isommilla kuin muita. No, Jumala ei satu olemaan tässä ihan samaa mieltä. Tämä on se Israelin turva, että ylhäältä käsin tulee apu, mutta nyt pitää vaan olla puhdas Herran edessä ja antaa hänen puhdistaa. Sitten Israelin profeetoista sanotaan vielä 3. luvussa, että nämä profeetat on huikentelijoita ja uskomattomia miehiä, vai minkä maan profeettoja nämä sitten on? Vai puhuuko tämä lopun ajan maailmasta, jossa kristikansassa on näitä profeetoita? Mutta jotkut profeetat on huikentelijoita, uskomattomia miehiä, sen papit saastuttavat pyhän, ja tekevät väkivaltaa laille, että ne on ainakin lain tuntijoita, siksi se tuntuisi viittaavan tänne. Tekevät hamasia laille. Tämä on se väkivaltasana. Ne tekee hamasia laille ja vääntää sen väärinpäin. Kyllä se näyttää siltä, että tässä puhutaan jopa vääristä opettajista, jotka opettaa vastoin Jumalan tahtoa. Mutta sitten tulee hyvä sana täällä jae 5. Herra on vanhurskas sen keskellä. Hän ei tee väärin. Joka aamu hän tuo valoon oikeutensa. Ei se tulematta jää, mutta väärin tekijä ei tunne häpeätä. Tämä on sitten tämmöinen erikoinen tilanne, että väärin tekijä ei tunne häpeätä. Me eletään sellaisessa maailmassa, sellaisessa hetkessä, että ihan ihmiset menee ihan oikeusistuimien eteen. Ja kun ne saadaan kiinni ihan kavalluksista ja väärinteosta, niin ihan pokkana siinä on vaan. Ja ei ole minkäänlaista häpeätä. Ja sanovat, että en ole väärässä tai en ole samaa mieltä tuomion kanssa, vaikka on ihan selvästi kärähtänyt. Me ollaan niin vaikeassa ajassa, että väärin tekijä ei tunne häpeätä. Miten silloin konviktsiooni ja tämä Herran henki voisi vaikuttaa ihmisessä, se on vaikeaa. Mutta sitten mennään tästä eteenpäin. Jakeesta 3 tulee niin kuin oikein semmoinen lohdutuksen sana sen jälkeen, kun sanotaan, että tämä ahdistuksen aika on edessä. Sen jälkeen tulee tämä lohdutuksen sana. Ja 8. Sen tähden odottakaa minua. Siellä aikaisemmin oli, että etsikää minua. Nyt on se odottakaa minua, sanoo Adonai Herra. Odottakaa sitä päivää, jona minä nousen saalille. Mutta tämä saalille on vähän merkillinen käännös. Se on kahdenlaista tekstiä hebrealassa. Se on tämmöinen sana kuin le'ad tai la'ed, että minä nousen todistamaan, tai minä nousen iankaikkiseen hetkeen. Herra tuo läpi nyt sitä, mikä on iankaikkista. Kyllä aramean kielessä tällä et tai ad-sanalla on myöskin saalis, että lopulta saadaan se, mitä tarvitaan, mutta se on niinku semmoinen vähän kauempaa etsitty merkitys, että minä näkisin mahdollisena kääntää tämän paremminkin, kun minä nousen todistamaan tai minä nousen iankaikkisuuteen. Minä tuon iankaikkisen asian nyt tässä. Ja Herra tulee silloin saalillensa. Hänen saalinsa ei ole jotain, että hän haluaisi ihmisiltä jotain, vaan hän tuo todistuksensa ja sen iankaikkisen hyvän ikuisuuden siihen. Se ad on myös ikuisuus siinä sanassa, iankaikkinen isä, avi ad. Sillä minun tuomioni, että minä kokoan kaikki pakanakansat, saatan kokoon valtakunnan, vuodattaakseni heidän päällensä tuimuuteni, vihani hehkun, sillä minun kiivauteni kuluttaa koko maan. Mutta nyt tässä on taas semmoinen asia, mikä on tyypillistä hebrealaisessa raamatussa ja yleensäkin raamatussa. Kun siinä puhutaan kiivaudesta, niin katsotaan, että mikä sana tämä kiivaushomma tässä on.
Mikä on se asia, mistä Herra kiivailee? Se sana kivas on kina. Tämä on mustasukkaisuus. Vanhan liiton uhreissa oli mustasukkaisuus uhri. Jos aviomies ei ole varma, että menikö vaimo jonkun vieraan luonne, vieraan naisen luonne, väärin suhteisiin, fyysisiin suhteisiin, niin silloin on tämä kiivaus uhri, jos se asia paljastetaan. Ja kun Jumala puhuu kiivaudesta, se voitaisiin kääntää sanasekin mustasukkaisuudesta. Sanalla mustasukkaisuus. Sekin A tarkoittaa myös, sillä minun mustasukkaisuudessani tuli kuluttaa koko maan. No mistä Herra on niin kiivassa mustasukkainen? Onhan kaikkia lakeja pantu alas, mutta se on tässä, kun kaiken maailman filisteelaiset, moabilaiset ja koko maa tulee sotkemaan tätä Israelin maan kansaa ja rajoja. Ja sanoo, että tämä on niin kuin mikä muu tahansa, eikä ne edes mainitse YK:ssa, että tämän rajat on valalla vannoin annetut. Ja miten suuri asia on, että tämä kansa, joka on vielä syntistäkin kansaa, mutta on 2000 kuluttua saanut palata maahan, miten suuri asia. Ja sitten Herra tulee puhdistaa, vuodattaa henkensä ja ilmoittaa Messias kirkkauden täällä. Niin Jumala näyttää sen mustasukkaisuutensa. Ja sitten tässä mustasukkaudussa tulee tämmöinen erikoislupaus ja 9. Silloin minä niin muutan puhtaiksi kansain huulet, mutta tässä sanotaan vähän eri tavalla hebreaksi, minä käännän, hofeh, kääntää toisinpäin, vastakkaiseen suuntaan. Minä käännän puhtaan kielen kansalle ja käännän sen niin kuin toisinpäin, koska nyt kansalla ei ole ollut selkeä kieli, se safabrura on niin kuin puhdas ja selkeä kieli. Et nyt on epäselvä kieli. Nyt ei sanota liian kovasti, mutta sanotaan kuitenkin, että kaiken maailman uskonnolliset käsitteet on sekoittanut tämän selvän profeetallisen sanoman, joka täällä on. Et ihmiset luulee jopa, että jos avaa Jesajan kirjan ja avaa 4. Mooseksen kirjan ja vaikka minkä, ettei siitä saa selvää eikä ymmärrä, ellei lue kaikkien Talmudien läpi ja kaikkien rappien selityskirjat pitää olla siinä vieressä, että sitä voisi ymmärtää. Tälleen ihmiset luulee, että tämä on epäselvää, mutta Herra sanoo sitten, ei se ole epäselvää, minä käännän kansoille puhtaan selkeän kielen, niin, että rukoilevat Herran nimeä, palvelevat häntä yksimielisesti. Mutta siinä on hebreassa beshem ehat, yhdellä hartialla palvelevat häntä. No tämä on kyllä mielenkiintoinen ilmaisu, mutta se myös viittaa siihen, mitä Shemissä eli Sekemissä tapahtui. Se Shem eli Sekem on se yhteyden paikka, se Jumalan voiman paikka, jossa Abraham oli ja sitten Jaakob oli. Ja näin saadaan tämä puhdas kieli, niin sitten palataan myös sinne patriarkkojen, sinne isien paikoille. Muuten Raamattu puhuu näistä Abrahamista, Iisakista ja Jaakobista vain isinä. Se sana, että patriarkat, tai englanninkielessä forefathers, se tekee siitä kaukaisemman kuvan. Ne on isiä, avot, Abraham, Iisak ja Jaakob. Ne on ihan isiä. Ja kun palataan sinne isien paikoille, niin sieltä löytyy se yhteys, se yksinkertaisuus ja se puhdas kieli, se selkeä kieli, se raamatun kieli. Me ei päästä tosissaan uskovaisten yhteyteen silleen niin kuin pitäisi päästä, ellei palata tähän, ellei Herra anna sitä raamatun kieltä. Jos me puhutaan uskontokielellä ja kaikilla kielellä, tässä menee kaikki sekaisin. Islamissa puhutaan samanlaisena uskontona kuin
Raamatun uskosta, mutta eihän islamissa ole yhtään ainoata liittoa. Eikä Jumala tehnyt yhtään ainoata uskontoa, Jumala teki liitot. Uskonnoissa ihmiset voi väännellä asioita itään ja länteen päin, mutta liitot on lopulliset, missä Jumala, Israelin Jumala Adonai, asettaa kaikki kohdalla. Kun päästään tähän liittokieleen, niin avot haraso, silloin päästään tähän yhteyteen. Ei venäjän kielellä, vaan liittokielellä. No niin, siihen pääsee myös kaikki uskovat sitten vahvemmin mukaan. Ennen puhuttiin aina Venäjän vainoista, mutta nykyisen ne vainot on enemmän tuolla muslimimaissa. Ja 11. Sinä päivänä et sinun tarvitse enää hävetä. No tämä on vähän eri tavalla jossain muissa käännöksissä, mutta jätetään se rauhaan. Yhtäkään niistä teostasi, joilla olet rikkonut minua vastaan, sillä silloin minä poistan sinun keskuudestasi, sinun ylvääsi, riemuitsevaisesi, etkä sinä sitten enää ylpeile minun pyhällä vuorellani. Nyt tämän kohdan voi kääntää aika radikaalisti eri tavalla. Se voisi kääntää näin, että enää lisää korkeutta, et lisää korkeutta enää pyhällä vuorellani. Eli tämä voisi tarkoittaa, että tämä pyhä vuori käsitetään vähän väärällä tavalla. Mutta se ei välttämättä ole ylvästelyä siitä, että meillä on temppelivuori. Tämä on vähän mystillinen kohta. Ja sitten jää 12. Mutta minä jätän jäljelle sinun keskuutesi kurjan ja vaivaisen kansan. Tässä on se asian helmi. Kurjan ja vaivaisen kansan. Israelin jäännökset eivät tee väärin, eivätkä puhu valhetta. Eikä hänen suustaan tavata vilpillistä kieltä. Tämä on aivan niin kuin ilmestyskirjan 14. luvussa on se 144 000, jotka eivät valhettele. Ja tämä on juuri sen lupauksen toteutumus, että saadaan se uusi henki sinne sydämeen. Ja he kaitsevat kaittavaisia ja makaavat kenenkään pelottelematta. Sitten ei enää tule Hamas tänne, eikä tule Hizballah pohjoisesta. Terrorihommat on kohta ohi. Nyt me ollaan siinä aallossa ja vielä iso aalto on varmaan edessä, mutta tämä terrorihomma on kohta ohi, kun Israelin Jumala saa asiansa selväksi. Ja sitten tulee tämän koko kirjeen, Sefanian kirjan huipentuma. Iloitse, tytär Sion. Ja tämä on juuri se on sitä hääiloa, sitä riemua, puhkea huutoon Israel. Tämä on se, kun lopulta saadaan se yhteys Jumalaan, niin ihastu ratkea riemuun kaikesta sydämestäsi, vaat Jerusalem, Jerusalemin tytär, tai tytär Jerusalem. Herra Adonai on poistanut sinun tuomiosi, on poistanut sinun tuomiosi. Lainataan apostolin sanaa tässä, 2 Korintolais 5:19 ja 20. Sillä Jumala oli Messiassa ja sovitti maailman itsensä kanssa. Ja tämä oli Israelin sovitus samalla, ja siinä koko maailma pääsi siihen mukaan. Eikä lukenut heille heidän rikkomuksiaan, hän uskoi meille sovituksen sananne. Messiaan puolesta me siis olemme lähettiläinä, ja Jumala kehottaa meidän kauttamme. Me pyydetään Messiaan puolesta, antakaa sovittaa itsenne Jumalan kanssa, sillä joka ei synnistä tiennyt, hän meidän tähtemme teki synniksi, että me hänessä tulisimme Jumalan vanhurskaudeksi. Tämän kauniimpaa asiaa ei enää voi olla. Hän on kääntänyt pois sinun vihollisesi. Tuomiot on poistettu. Ne on kannettu. Jesaja 53. Sillä luvulla minun uskonvaellukseni Jumalan suuresta armosta alkoi Jesaja luvusta 53. Israelin kuningas Herra on sinun keskelläsi.
Ja tätä se on se, mitä Sefania painottaa, että näiden koetusten aikana Herra on siinä keskellä. Ei sinun tarvitse enää onnettomuutta nähdä. Se on ohi. Se on ohi. Sinä päivänä sanotaan Jerusalemille, älä pelkää Sion, älkööt käteesi hervotko. Sitten lauletaan Hamasille, mikä se oli se Sonin laulu, että päättyneet on päivät, jolloin teet se miten vain. Se lausutaan Hamasille, se on ohi. Eihän se tainnut olla hengellinen laulu? Mä en enää muista mitään. Mutta se oli juutalainen mielessä, että se on, eikö se ollut? Joo, silloin päättyy Hamasin päivä. Tässä meni nyt nämä vähän vertaukset sekaisin, mutta ei vanhana nämä menee vähän. Ja 17. Herra, sinun Jumalasi on sinun keskelläsi sankari, joka auttaa. Gibor, tämä on se sotasankari. Juu, vaikkei kukaan muu tulisi auttamaan, Herra tulee auttamaan. Hän ilolla iloitsee sinusta, hän on ääneti, sillä hän armastaa ja rakastaa sinua. Eestiläiset sanoo armastaa, se on hyvä. Sillä sinusta riemulla riemuitsee, just näin, tämä on sitä hääriemua, kun sulhanen riemutsee morsiamista. Tämä on just sitä, jotka murehtivat kaukana juhlakokouksista. Ne minä kokoan, nehän on sinusta, niitä häväistyskuormana painaa. No niin, nyt tuli suuri sanoma. Ne, jotka on kaukana juhlakokouksista, ne minä kokoan. Ja nyt tässä on sellaisella tavalla, että ne on ne, joille tämä juhla on ollut niinku tavallaan häpeä. Ne on niitä Israelin karkotettuja, joille on sanottu, että te ette ole ihan niitä samanarvoisia. Niille Herra painottaa, että ne on sinusta, nämä ihmiset on sinusta, nyt Juudan kansa, kuuntele, ne on sinusta nämä ihmiset, jotka lähentelee näitä juhlia, mutta pidätte niitä, niille ei kuulu tämä kunnia. Niitä häväistyskuormana painaa. Katso, siihen aikaan minä teen tekoni kaikille sinun nöyryyttäjällesi. Minä pelastan ontuvan ja kokoan karkoitetut. Nyt kun tässä olisi oikein semmoinen oppinut rappi, niin minä sanoisin hänelle, että sanoppa sinä rappi, ketä on nämä karkoitetut? Mikä on Israelin opissa, oikea oppisuudessa se vuosituhansia vanha käsite, ketä on nämä Israelin karkoitetut? Ja se löytyy psalmissa 147, ja siellä muistaakseni jäi, se on Israelin, se on psalmissa 147 ja 2, Herra rakentaa Jerusalemin, hän kokoaa Israelin karkoitetut. Ne Israelin karkoitetut on pohjoinen huone, jotka karkotettiin Assyriaan, ei etelän karkoitetut. Jos jolloin on vaikea ymmärtää, niin kannattaa katsoa ihan ne juutalaiset web-sivut siitä, tästä asiasta, niin ne sanoo sen just tällä tavalla. Ja ne sanoo näin, että ei voida viettää jubileum vuotta ei voi viettää, jos ei ole kaikki Israelin heimot paikalla ainakin edustettuna riittävästi. Sen jälkeen, kun Pohjois-Israel hävisi kartalta pois, niin sitä on vaan vietetty muistona. Mutta nyt kootaan karkotetut, se tarkoittaa, että silloin tulee hääti ja jubileum. Ja teidän heit tehneet yleistetyksiä maineikkaiksi jokaisessa maassa, jossa he olivat häpeän alaisina siihen aikaan.
siihen aikaan, ja tämä on se profetallinen ilmaisu, minä tuon teidät takaisin, palautan teidät siihen aikaan, jona minä teidät kokoan. Silloin minä teen teidät maineikkaiksi, ylistetyiksi kaikissa maan kansoissa, kun minä käännän teidän kohtalonne teidän silmienne nähden, sanoo Adonai. No, eikö ole hyvä kirja tämä Sefanian kirja? Herra on kätkenyt, mutta hän paljastaa. Häpeän jälkeen tulee kunnia, syntilankemuksen jälkeen tulee suosio, kun Herra on poistanut tuomiot. No Messiashan ne poisti. Ja sitten vihollinen käännetään pois. Hamasilla ei ole enää mitään sanottavaa, eikä muillakaan. Ja sitten hän sanoo, että se vihollisuuden aika on ohi. Ja ne kansat, jotka häpäisee ja haukkuu Israelia, niiden kansojen joukossa Israelille tulee se kunnia. Mutta sitten ne karkotetut, jotka ei oikein, jota ei hyväksytä oikein tänne tänään, ne pääsee myöskin. Ne pääsee täysvaltaisena Israelin juhliin. Eikö tämä ole suuri sanoma? Ja tämä, sitten se vielä, että kun minä Herra sanoo, että hän tulee saalille, niin se onkin se ad tai et sana. Että hän tuo sen todistuksensa ja hän tuo ikuisuuden todellisuuden tähän sekamelskaan. Tämä on Messias. Messian kautta tämä toteutuu. Eikä tästä kannata enemmän puhua, koska se on niin hyvä asia, että se menee liialla puhumisella pilalle vielä. Pilataan se. Se on niin kaunis. Me kiitetään sinua siitä, Herra, että valitsit tämän Sefanian, jolle annoit tätä sukuluettelua siihen osoittamaan, kuinka tärkeä tämä sanoma on. Ja tämän puhuu juuri meidän ajalle, nyt ettei me väsyttäisi. Me rukoillaan Israelin johtajien puolesta ja hengellisen ja fyysisen pelastuksen puolesta. Ja koko maailman oikeiden, tosi uskovaisten puolesta, jotka ovat Israelin rakastajia eikä vihaajia. Kaikkien lunastettujen puolesta. Ja me rukallaan arabien puolesta, että he saisi valon. Ja tulisi tämä veljessuhde vielä. Niin kun on ennustettu, että valtatie täältä menee. Me ei haluta vihata ketään. Vaan kiitos, että sinä olit Messiassa isä ja sovitit maailman itsesi kanssa. Sinun kunniaksesi tästä rohkenimme puhua. Ja pyydämme, että sinä saat kaikesta kunnian ja suon vapahtajan nimessä. Aamen.